soittaa taas. Ollaan lähdössä tässä Atlantintien parkissa, oltiin tuota yötä. Käytiin illalla auringonlaskuajelulla. Ihan hyvä oli, että käytiin silloin pyörillä, kun nyt kun katsoo tätä keliä, niin on kyllä aika sumusaa ja ei ole kuin 12 astetta lämmintä vaan. Siinä tuossa missä oltiin jo 8 aattoa yhteensä. Ja 7 niin kuin meidän lisäksi. Mm. On tämä sumu vähän hälvennyt, mitä se oli tuossa, kun herräiltiin. Nyt on kello jo 10:30. Sitähän on jossain on aina elätetty sitä asioita, mutta nyt rupesi vähän tuntumaan, kun keli näyttää tältä ja siinä on pitkä väli, mitä ei ole koskaan ajettu, niin pitäisiköhän aio se. Mutta katsotaan, nyt on ensin Trondheim tuossa navissa, että katsotaan mihinkä päin eksytään. Ja ollaan Rondheimin. Voidaan myös sanoa, että ollaan Rondheimissa varmaan. Joo. 19 astetta lämmintä. Sininen taivas. Käytiin Piltavalla syömässä. Syöttiin Piltavan burgerit ja semmonenhan se on, mikä kuva euroburgeri voi olla olettokin, se on. Nyt ollaan E6 menossa Moirannataa kohti. Narvikki oli äsken 900 kilometriä matkoa. Me vielä mennään Narvikin ohi, että Kilpisjärvelle on joku 1200 tästä aina. Jotain niitä maita. Jos me nyt sitä kautta mennään. Nyt ollaan lähdössä. Kello on vartti yli 70 astetta ulkona. Ja lähdetään ajelemaan kohti Moirannaa. Oltiin tämmöisellä levikkeellä viime yö. Tässä napapiiriltä ja meinattiin ensin jäädä tähän ja rillataan, mutta on kyllä 90 metrin jälkeen käänny loivasti oikealle. Sellainen hulina, että ei kyllä ehkä tajeta tähän jää. Saltfjelletillä rillailemassa burgereita ja voisiko olla hienommat grillailumaastot. Täällä tulee burgeritarvikkeita. Pihvit tirisee tuolla pannulla tai rillillä tarkemmin sanottuna. Ja aurinko paistaa ja näin hienot maisemat, niin mikäs tässä grillaillessa. Täällä on meidän burgerimestari syömässä. Onko hyviä burgereita? Kyllä. Hyvä juttu. Aato on jo aika likainen, kun on ajettu jo. Mitähän me on ajettu, kun yli 3,5, varmaan 4000 kohta ollaan ajettu. Niin,
matka jatkuu kohti Narvikkiä. Ei tuu kettä. Ei tule kettä. Ei. Mahtavaa keli, 20 astetta lämmintä ja aurinko paistaa. Ja hyvä on jatkaa matkaa. Tässä olisi hyvä yöpaikka tässä. Mä ylänyt on kaikki ollut mahtavia yöpaikkoja. Raahassa luonnon helposti sovi olla. Mutta meillä on nyt semmoinen fiilis, että me jatketaan matkaa, kun on torstai ja ajamista on kumminkin jonkin verran vielä eessä. Kilpisjärvelle on 600 kilometriä, että siinä menee pikku topi vielä, että ollaan siellä. Tunnin pysähys oli tuossa. 3 aikaa pysähyttiin ja nyt 4 on kello, kun jatkettiin. Syöttiin hampparit siinä ja nyt ei muuta kuin mainouksia. Nyt ollaan täällä lautalla. Bognes ja mikä se oli? Skarberget. Narvikki ollaan menossa. Kyllä. Tämmönen on meidän laatta. Taas autoa syötetty. Kello on 10:30, illalla 18 on lämmintä. Tuulosi ennen kaikkea saatiin puhtaa. Sekkasen tässä oli se, että nyt se ihan se, kyllä. Ihan se paras juttu. Tullaan tähän Järviikkiin, mistä lähtee tuo E10 vetämään Lofoteille. Me jatketaan E6 altaan päin. Yritämme metsästää yöpaikkaa, jossa näkyisi keskiyön auki. Siellä se paistaa keskiyöaurinko. Tähän me nyt jäädään yössä. Tässä me nukuttiin viime yö. Tultiin silloin 1:15 tähän ja keskiyöaurinko paistui tuolta eestäpäin silloin hirmu nätisti. Ihan hyvä yö oli. Kilpisjärvelle on matkaa 117. Kilpisjärven retkeilykeskuksella. Heikko Niina jätti Saana tunturin vallottamatta, vaikka Arilla olisi ehkä ollut vähän himoa. Jos Niina olisi ollut lähdössä, niin olisi ollut lähtenyt minäkin. Vähän rupesi himoittamaan, tämmönen keli on tämmönen.
Tämmöistä ei Kilpisjärvillä satu paljon koskaan. Käytiin kalakodolta hakkea savulohta. Loimulohta. Eikö niin, loimulohta ja hyvä on. Nam, nam, nam. Nyt lähdetään sitten ajelemaan kohti Yllästä. Tässä on hyvä aina poiketa. Kohti Rovaniemeen käytiin tuossa suklaaruusussa hakemassa munkkiesämpylöitä ja naatittiin ne aatossa. Ja ulkona 13 lämmintä ja aurinko paistaa. Ja kyllä täällä jonkin verran on jo porukkaa, ottaen huomioon, että kello on vasta 9:30. Ei kun vaan Rovaniemen kirpputoreja kohti. Puskaparkissa Tervalassa Honkasen montulla. Äsken paistettiin makkaraa tuolla ulkona nuotiolla ja nyt rauhoituttaa tähän illanviettoon ja herkutellaan. Tuon näköistä on maisemat tuosta ikkunasta pinnalla. Ja siellä näkyy se nuotio. Sitäpä käännetään kohta kylätielle. Kello on 4:13 lämmintä. Matkamittarin mukaan 5913 kilometriä.